Eli velkaa. Joo. Vittu tää on outo. Vähän jökkii. Jökkäsi just ennen kuin ammuin sua. Joo, on kyllä koko ajan lähes väärää suuntaan. Ei vittu. Tää on vähän outo, outo mappi kyllä täytyy sanoa. Ei nyt jokki, mä en pysty heittää savua. Mä oon nyt se niinku lenni. Okay. Ja yhden kerran saa kusetta. Okay. Olisi sitten tietysti voinut normimirrenkin ottaa, mutta... Tää on hyvä. Minne mä joudun kattoo? Täs vittu tää ihan... Niinpä. Osuinko suhun? No, osuit vähän. 7-3 mulle jää. Joo. Kypärästä lähti yksi. Ihan kun pelaa jotain ihan niinku vierasta mappia. Jep. Arvasin, kun heitit ton savu, se ei ihan pläntänyt siihen, mihin luulit. Koitan nyt edes löytää tänne. Vittu, että on outo tulla peille, vittu, mitä helvettiä. Joo, ei vissiin oikein, joo, en mä kerkeen vaan. Eiku, mihin mun pitää kattoo, vittu? Kerkee vittu mitenkä. Vittu mä katon koko ajan vittu väärää suunta. No arvo minkälaista on tulla saitille vittu taas teropuolella. Mihin vittu sitä kattoo. Mä oon vaan säästää ton rundin. Landed.
Ai. Joo, mä näin sit koko ajan, että missä sä olit. Missä sä olit? Olin piilossa. Aa. Tää on siitä hyvä, että on tehty kartta kuiten kaikki valitsettimmat PHT. Ui, nyt pukas ihan vitusti. Oh. Näkyy varmaan sulle. Ei näkyy. Tai en ainakaan huomannut. Heti ton jälkeen tapoin sut, niin rupes tökkiin. No voi vittu. Hyvä savu. Ai. Ai sä olit noin lähelle. Joo. No. Vittu aviika. Pakko vaihtaa pesariin. Eiku siis... Jaha. Osunko? Mä et. Ei osunut vai? Osu. Osuit sä nyt. Mitä aikaisemmin? Vittu, veitsi mun avika. Vei. Eli ei vieny. Käteistä psykologiaa. Vittu mä kuuniksen juu! Sä oot mua! Ei ollu varmaan sit katon kyllä ees oikeesti. Ei sä tuli! Ei niin just päässyt tänne toiselle puolelle. En kerennyt avikalla. Ei mulla ollu avikka. No, oli sulla siellä spawnissa. Vittu 8-4, vittu tää on liikaa, tää on liikaa. No mennätkö sitä B-lua? Okei, eli mä lähden tonne väärään suuntaan periaatteessa. Tai sitten ei, jos sä menet B:lle. No voi. Missä sä olit? Mä kiasin pitistä palotsia. Vittu. 6-4-4. Ei sä olit... Miten sä nyt siinä olit? No en mä nyt sinne CTC jäänyt missään vaiheessa, mä lähdin liikkuun samaan. Ei, mutta sä oot siinä oikee, tai mun oikee. No.
Et vissiin mennyt edes vielä syyt. Ei, kun mä käänsin pään, niin kun mä näkselän ihan pitun korkealle pistisuoraan ilmaan. No, se on mentävä B:lle sit. Niin, varmasti. No ei vittää, mä tonne osaan mennä. Taas ihan vitusti pingi 300. Nyt toimii. Noi. Menit se kusetukseen oikeesti. Menin. Palahoma paskaks. No voi vittu, mulla on ihan fläsyys. Menit sä oikeesti pieni? Joo. Oisin mennyt ilman, että olisit sannut, mä lähdin saman tien juokse peelle päin silloin. Ennen kuin edes sanoit. Okay. Se oli niinku semmonen aavistus. Sä et vissiin löytänyt, sinä olit sääst tulos. No vittu, oli ihan hukas. Aavistus. No mitä? Älä jaksa. Mä en saa yhtään erää enää. Mä oon mennyt täysin. Kiva juttu. On vittu 80. En plänty tänne, niin tää ei oo. Ei oo. Vittu, mistä sä arvasit, että mä olin siellä? Nyt tää meni, tää on tappio, vittu. Se meni niinku joka kerta B:lle, vittu. No totta vitussa, jos sulla on se käyttämättä. Äkkiä sieltä nyt A:lle menee. Okei. Ei vittu mikä runkkari kari. Nyt se on käynyt. Juuu. Mä tulin sinne kitseliin ja mä näin kun sä hyppäsit siitä pikkuikkunasta vittu. Mä seurasin tilannetta. Ihan tarkoituksella plänti siihen, että mä näin ikkunasta vittu. No voi, missä sä olet? Palvassis. Ai. Sori, piti olla aika vitunkaan paikallaan 300 pingi, oli nyt tippu. Joo.
voi vi. No. Pidi nää. No nyt pidi taimi. No vittu. Katoin sinne, mutta en näe. Siinähän sä oot sitten ollut kuitenkin. Joo, mä olin siellä pitissä vittu. Sä olisit varmaan päässyt, jos olisit tullut sieltä, niin sit tappanut. Joo. Ai jäi. Tasapeli. Maybe, maybe. Baby, baby. Okei, eli nyt sä teet kaikkes. Pitäskö Yes. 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 Tiedätkö mitä mä luulin että sä teet? No. Tuut taas PK:n, mä tein koko rundin vittu melkein silleen, että mä kyttäisin sitä vitun ritilää sieltä, että milloin tuut CT. Kierrät selkeä. Ai niin sä tuut sieltä niin helvetin pitkältä. Ihan vitun pitkältä. Ei kun niin tää tulee. Joo joo joo. Ei oo hätää. Ei tää vaan. Joo. Juu, tää on ihan orkkiskopla. Jep. Näit sä mut siinä? Näin. Mut vasta tossa just ennen kun rupesin ampumaan, niin näin. Vittu sait teroilla jo yhden, voi jumalauta. Mut on aika pitkä matka tulla. Ai asti AK. Tökki, tökki, oota. Tökki, joo. Tökki. Nyt toimen. Aina tokalla rundilla AK, jos voittaa joku. Ei ollut kasavuu siinä, mä olin ihan paljon omis vaan. Vittu, kun olen pikkusis pläsyys. Mun piti heittää se ekana valo, mut vittu se olikin savu. No voi. Mä vaan hyppään, mä joka kerta kuuntelen, mä en ehdi tähän mitään tuosta. Vittu täkki.
Otin Zeuksen kanssa siinä mit. Vittu sä olit kyllä siellä. Ei vittu, mikä peitti homo vittu, kun ei se saatana menny ees alle. Oli mä menossa alle vittu, kun mä tajusin miten siitä pääsee peen. Mä tuun täältä ihan semmosen, varmaan tässä vasta. Warning connection problem, auto disconnect in 18 sekuntia. Ai nyt toimii taas. Ei, mut tuli oikeesti, sä näet sit siin tavan. Vittu ja just silloin liiku vittu kun... Ei vittu! Ei vittu. Ai. Jaa, taas yks. Ei perkä. Mä soottelen tässä hetken pingi kolme. No nyt. Mitä se iskee? Osuin sua päähän! Jäi 5 HP. Mäkin osuin sua päähän. Kuulitsiko mä hyppäsin sinne alas? Se oli tehtäni jo kauan.
Oho! Se oli pikku refleksi vaan vittu ja sujan tuuri. Mitä vittua? Huh. Se meni taalle. Mutta vitus. Niin, vittu mun ohjo tähän, saatana. En mä vittu. Mitä kulmio? Saa mitään. Menitte noin pitun kauas. No voi! Osuu kyllä aika hyvin päähän. Kieltämättä joo. On sullakin 5-7 toi pääosma, mulla on 5-8. Mulla nyt on vaan muutama enemmän, niin... No voi vittu sun kanssa! No. Oho. Se on ihan... Just silloin kun mä menen päin, jos oot tonne, niin sä tulti ihan eri miestä. Oho! Ui! Ui! Taas ping 3. Nyt tipahti. Okei. Okay. Ai, en päässytkään.